Käsittelemme opastusalan ongelmia priežahkirjavyytih opastajat koko piirispeh, tasavallan opastusministeriön jatko-opastuksen instituutan korkealujen školien sekä yhteiskunnallisen järjestelyn edustajat. Paginan pääaiheen oli Karjalan suomen ja viipsen kielien opastajien valmistaminen. Jälkivuosien aikana Petroskon valtion yliopistossa ei ole vähin rahvahalisih kielihopastujien määrä. Tänä vuonna Itämeren suomalaisen kielien ja kulttuuran tiedokunnan opastajat ja opastujat liitetään filologisih tiedokundah. Sama ongelma on Karjalan pedagoguakademiassakin. Jälkimmäisen kerran opastumah Karjalan kielekskoolien loppinut päästih sinne vuonna 2008. Tällä hetkellä suomen kielen laitoksessa opiskelee yhteensä 91 opiskelijaa. Siis pääaineina opiskelijat lukevat suomea ja sivuaineina englantia. Myös varhaiskasvatuksen tiedekunnassa tällä hetkellä 5. vuosikurssilla on 3 opiskelijaa, jotka valmistuu pikkuhiljaa. Tämä lukumäärä riippuu totta kai siis ministeriöstä ja siitä, tarjoavatko piirit tämmöisiä työpaikkoja tuleville opettajille vai eivät. Opastusministeriön mukaan vähitellen kasvaa školien määrä, kodollis lapsi harjoitetaan karjalan kielellä. Sen takia avataan uusia ruodopaikkoja. Yhtälleen ei ole riippu vahvemmissa, tahtotaan hyögu lapsi pagisis karjalaksi. Tässä hyvänä esimerkkinä on Priežan škola, kus joka vuotta karjalan kielihopastujen määrä vai lisääntyy. Sen lisäksi školassa opastetaan suomen kielelläkin. Myö urokoin aika tiettävänäkin pajatamme tai pläsimme tai kaikki Karjalan nirloi opastumaan. No myö yleenä jälleen urokoin ruoama konsu. Lapset käydään ruoasniekkoja, käydään kodiloimme, kerätään tiedomateriaalaa. Tiivistetään kuinneille karjalaisissa kylissä. Mittomia tapoja oli, mittomia ruoasniekkoja oli kylissä, mittomia sukunimilöjä meillä oli, paikanimilöjä. Meillä on yhteistyötä siis meidän Prääsän kirjaston kanssa, siis se mikä on nuorisokeskus ja kulttuuritalo ja niitä, siis meidän pajoryhmä ja kantelensoittajat ja me kaikki siis teemme yhdessä tätä työtä. Omin Nirolle lapset osoitettiin pajo ojenne festivaalin aikana. Tämä oli jo toinen festivaali, sen järjestäjä tahtotaan, kun se tulisi hyväksi perindöksi. Sehän on harjoittelua, kielen harjoittelua ennen kaikkea. Ja sitten lapset tutustuvat sitten semmoisiin tunnettuihin ihmisiin, Karjalan, tasavallan tai Prääsän ihmisiin, jotka ovat suosittuja meillä laulujen keksijöitä ja runoilijoita ja ne, jotka kirjoittavat karjalan kielellä ja suomen kielellä. Lapset yhtyttiin rikkijoiksi, soitettiin kantilihil, pajatettiin pajoloi karjalan ja suomen kielellä. Niiden joukossa oli tuntijoitun prieželäisen Aleksandr Saveljevan ja Alisa Gubarevan keksityt pajot. Olga Kuzmina, Eduard Petrov, Aleksandr Glushko, Viestit, Karjala, Priežan kylä.